Tuukka, hymy. Oliko tämä joku osakaslintu vai oliko se pelkästään? Mitä? Ja ampuuko se Ristokin vai? Ei kai se ammu, ei se Risto. No ei, se vaan vieressä höpötti. On se ihme, jos ne vielä tulee. Niinkö se sano? Niin. Mä sanoin, että se on ihme, että ne jäi tuohon päähän odottamaan. Tottahan ne nyt jäi. Niin kun ne istu kato tässä ihan kuin omistajana. Näinkö sä kun mä joo, viittoilin niitä? Joo, mä sanoin Ristolle, että tuossa istuu varikset. Kiven. Joo, ne istuu omistajana. Tästä olisi vieressä saarestakin tullut pillin kanssa. Juu, siis tuolta voisi saada. Ja tuolta. Varsinkin ne istuu jokaisessa näissä saaressa. Tässä on melkein... Ne niinku merkkaa omaa. Tässä on nyt muuten kärryjä sitten. Näyttis noista pojista semmoiselta. Tämähän ei oo mikään iso saari. Jokainen on tossa puskas tossa ylhäällä. Tai sitten ne on tossa kivis tuolla alhaalla. Joo, se voi olla, mut... Tässä voi olla muuta. Tässä puskas, kato. Nyt mä tulisin melkein passiin tänne heti jo. Nyt on sen näköistä toimintaa. Ja tää voi olla saukko. Tässä puskas on ollut saukko kaksi kertaa ainakin. Mut kattokaa nyt tätä loikkimista, mitä mä sanoin. Juu, paukut vaan. Nyt johonkin korkeaseen paikkaan vaan. Ja totani, varovasti. Se nyt lähtee tästä jonnekin rantaan. Tästä luultavasti on minkki jossakin nyt tässä koirien välissä. Peittää tuonne rantaan päin vaan. Sinne se lähtee. Risto kattoo sitä rantaa. Mä seuraan vähän tässä sivusta. Nyt oli lähellä. Siinä se vipeltää nyt edes jossakin.
Seuraa nyt vaan. Nyt oot siinä. Jos kerkeet, niin meet sinne sitten. Mut minkki lähtee, se lähtee taas minuutti pari, niin se lähtee kohta. Nyt ei mene kauan, tässä ei ole mitään kiveä. Hei työ, siellä, Risto! Vittu! Jäikö? Nyt me sää tonne nukkaa, tonne tolppuolelle. Ai, he sai sen. Hyvä. Okay. Hieno homma. Vittuun kovin se menee. Menee. Menee.